päässyt paikalle. Hän on tällä hetkellä sairaana. Hän lähetti tänne muutamia pointseja tervehdykseksi Hanhikivipäiville. Tässä olisi aika pitkä teksti. Tästä se lähtee. Ottakaapa semmonen rentoa. Mitä Suomen ydinvoimapäätöksien takana oikeasti on? Miksi Suomessa investoidaan vain ydinvoimaan eikä muihin nopeasti kehittyviin energiamuotoihin? Jos katsoo Euroopan energiakarttaa, niin sieltä löytyy maita, jotka satsaavat paljon ydinvoimaan, erityisesti Ranska ja Suomi, ja maita, jotka satsaavat paljon uusiutuvaan energiaan ja vähentävät ydinvoiman tuotantoa. Mutta kartalla ei ole maita, jotka investoisivat voimakkaasti sekä tuuli- ja aurinkovoimaan että ydinvoimaan. Tämä ei ole sattumaa, sillä suurisuuntaisen ydinvoimatuotannon ja suurisuuntaisen tuuli- ja aurinkoenergiatuotannon sovittaminen yhteen on hyvin vaikea, ehkä mahdotonkin yhtälö. Vesivoima on aina kaikkien muiden energiamuotojen paras kaveri, koska se suuren vesivoimalan teho on mahdollista nostaa 0 gigawattiin vähän yli 10 sekunnissa. Myös biomassaa, kaasua ja kivihiiltä polttavat voimalat on helppo sovittaa yhteen muiden energiatuotannon muotojen kanssa. Mutta se yhtälö, joka ei kerta kaikkiaan toimi, on paljon ydinvoimaa plus paljon aurinko- ja tuulivoimaa. Tämä johtuu siitä, että ydinvoimalat tuottavat parhaiten silloin, kun ydinvoimalla voi tuottaa koko ajan energiaa melkein täydellä teholla. Ydinvoima on kaikkein joustamattomin, kömpelöin ja hitain energiatuotannon muoto. Ydinvoimalan tehon ajaminen alas tai ylös on yllättävän vaikeaa ja hidasta. Tuulivoimalat puolestaan tuottavat paljon sähköä vain silloin, kun tuulee, ja aurinkovoimalat vain silloin, kun aurinko paistaa. Saksassa aurinkopaneelien tuotantoteho ylittää ensi kesänä kirkkaana sunnuntaipäivinä ensi kertaa koko maan sähkönkulutuksen. Tällaiset tilanteet yleistyvät jatkossa nopeasti. Myös tuulivoimaa syntyy jatkossa yhä useammin ja enemmän kuin tarvitaan. Toisin sanoen, jos maalla on paljon aurinko- ja tuulivoimaa ja samaan aikaan paljon ydinvoimaa, aurinko- ja tuulisähköä syntyy jatkossa yhä suuremman osan ajasta yli tarpeen. Ja tällaisena aikoina tuuli- ja aurinkosähkö tulee olemaan hyvin halpaa. Tasaisella vauhdilla sähköä tuottava ydinvoimalla joutuu jatkossa kilpailemaan yhä verisemmällä tavalla uusiutuviin energiamuotoihin perustuvan tasoltaan ja hinnaltaan jatkuvasti vaihtelevan sähköntuotannon kanssa. Käytännössä tämä tarkoittaa, että jos tuotetaan paljon tuuli- ja aurinkosähköä, ydinvoimalat joutuvat myymään oman sähkönsä suuren osan aikaa kirkkaasti alle oman kustannushinnan. Tai hiukan toisesta näkökulmasta, sekä tuuli- ja aurinkovoima että ydinvoimalat tarvitsevat vesivoimaa omaksi säätövoimakseen, mutta lähes päinvastaisella logiikalla. Näistä syistä maat, jotka investoivat ydinvoimaan, eivät investoi tuuli- ja aurinkovoimaan ja päinvastoin. Suomessa sanotaan, että kaikki energiamuodot, kuten ydinvoima, tuulivoima ja aurinkovoima, voivat tukea harmonisesti toisiaan, mutta se ei oikeasti ole näin. Tämä on niin sanottu valhe, huijaus. En usko, että kyse on väärinkäsityksestä. Suomalaiset energiayritykset selvästikin ymmärtävät ihan hyvin, mitä asia oikeasti on. Mutta pitää kysyä, miksi tuulivoimainvestoinnit eivät etene kaikenlaisista lupauksista huolimatta. Eli on tärkeää ymmärtää, että suomalainen teollisuus haluaa rakentaa ydinvoimaa eikä tuulivoimaa ensisijaisesti, koska se on ennenkin rakentanut ydinvoimaa eikä tuulivoimaa. Kyse on inertiasta, ajattelutavasta ja järjestelmästä toiseen hyppääminen on vaikeaa ja tuskallista. Tämä luonnollisesti vaikeuttaa suomalaisen ydinvoimavastaisen liikkeen työtä. Jos teistä on tuntunut siltä, että energiapolitiikasta käyty keskustelu Suomessa on ollut vain eräänlainen teatteriesitys, niin se on tietysti johtunut vain siitä, että suomalainen energiapoliittinen keskustelu on myös todellisuudessa ollut vain eräänlainen teatteriesitys. Mutta onko suomalainen ydinvoimaprojekti haavoittumaton? Ei. Sillä on monta herkkää kohtaa, ja se on tietyllä tavalla jo tuhoon tuomittu. Kyse on pitkälti vain siitä, miten monta merkittävää suomalaista yritystä ja suomalaista työpaikkaa se vie mukanaan ennen kuin se kuolee. Kiinnittäisin ehkä erityisesti huomiota seuraaviin seikkoihin. 1. Ydinvoimalla tuotettu sähkö tulee jatkossa olemaan hyvin kallista. Ydinvoimaloiden kilowattia kohti lasketut investointikustannukset ovat karkeasti 6-kertaistuneet 30 vuodessa. Tilastollisesti ydinvoima oli viime vuoden alussa yhä halvempaa kuin tuulisähkö, mutta tämä on tilastollinen illuusio, joka johtui siitä, että maailmassa oli edelleen paljon vanhoja ja hyvin halvalla rakennettuja ydinvoimaloita, joiden kulut oli kuoletettu jo hyvin kauan aikaa sitten, jotka tuottivat hyvin halpaa sähköä. Nämä voimalat eivät kuitenkaan läpäisisi nykyistä turvallisuusvaatimuksia,
ja vanhimpia lue halpaa sähköä tuottavia ydinvoimaloita, on Fukushiman jälkeen suljettu nopeutuneessa tahdissa eri puolilla maailmaa. Tämä nostaa lähivuosina ydinsähkön hintaa tilastoissa hyvin näkyvällä tavalla. 2. Aurinkopaneelien hinta sen sijaan puolittui vuosina 2008-2010 ja uudelleen vuonna 2011. Tämä teki aurinkopaneeleilla tuotetusta sähköstä dieselgeneraattoreilla tuotettua sähköä halvempaa trooppisilla alueilla. Tammikuussa aurinkopaneeleilla tuotettu sähkö maksoi Intiassa 88 rupiaa per kilowattitunti ja dieselgeneraattoreilla tuotettu sähkö 17 rupiaa per kilowattitunti. Toisin sanoen, aurinkopaneeli on nyt yhä useammin halvin tapa tuottaa sähköä niillä alueilla, joilla ei ole sähköverkkoa. Suluissa, jollaisilla asuu edelleen noin 2 miljardia ihmistä. Tämä tarkoittaa sitä, että aurinkopaneelien kysynnän kasvu sähköverkkojen ulkopuolisella alueella tuottaa 1,5–2 vuodessa seuraavan hinnan puolittumisen, jolloin aurinkosähköstä tulee suurimmassa osassa maailmaa jo hiilisähköäkin halvempaa ja suluissa huikeasti ydinsähköä halvempaa. Kehittäjällä on myös valmistusmenetelmiä, joissa aurinkopaneeleja painetaan kuin kirjan sivuja tai ne maalataan rullalta toiselle kiertyviin metallikalvoon. Tällä hetkellä näyttäisi kuitenkin siltä, että aurinkosähkön hinta painuu hiilisähkön alle jo ennen näitä odotettuja teknologisia läpimurtoja. Myös tuulivoiman kustannukset tulevat laskemaan vielä merkittävästi. 3. Toisin sanoen, ydinvoimaa voimakkaasti satsaavan raskaan teollisuuden tulevaisuus ei näytä kovin valoisalta. Sen kilpailuilla muualla maailmassa on pian käytössään ratkaisevasti ydinsähköä halvempia energiamuotoja. Ydinsähköä ei myöskään selvästikään tarvita aseeksi ilmastonmuutoksen vastaisessa taistelussa. Hiili- ja kaasuvoimaa korvaava sähkö on halvinta tuottaa muualla. 4. Ydinvoimaa tuottavien suomalaisten yhtiöiden pitää jatkossa onnistua estämään tuulivoiman ja aurinkosähkön yhtään laajamittaisempi tuotanto Suomessa, pysyäkseen hengissä edes kasvavien protektionististen muurien suojissa. Itse asiassa tämäkään ei vielä riitä. Myös sähkön siirtotekniikka on kehittynyt niin sanottujen HVDC. Sähkön siirtolinjojen ansiosta sähköä voidaan siirtää paljon aiempaa pidempiä matkoja pienemmin kustannuksin ja hävikin. Toisin sanoen, jotta suomalaiset ydinsähkön tuottajat voisivat jäädä henkiin, niiden täytyy myös onnistua pitämään Suomi erillään Euroopan supersähköverkkoprojektista. Halpaa tuulia, aurinkosähköä tai pohjoismaista vesivoimaa ei saa tulla Suomeen merkittävästi nykyistä suurempia määriä, edes pitkiä piuhoja pitkin. Tämä saattaa jossakin vaiheessa hajottaa suomalaisen teollisuuden ydinvoimamyönteisen rintaman, koska ydinvoimayhtiöiden täytyy pysyäkseen hengissä yrittää estää sellainen halvan sähkövirran tuotanto tai tuonti, jota suomalainen raskas vientiteollisuus tarvitsee pysyäkseen hengissä. Tilanteen repivyyttä teollisuuden näkökulmasta varmaankin lisää tällöin myös se, että kyse on teollisuuden voiman kautta osin samoista yhtiöistä. Kysymys. Miksi Suomessa alettiin äkkiä pitää kovaa ääntä sähköomavaraisuudesta aikana, jolloin melkein koko muu Eurooppa lähti kovaa vauhtia menemään ihan toiseen suuntaan? Miksi juuri sähköomavaraisuudesta tuli niin tärkeä? 5. Toisin sanoen, kaikki Suomessa jatkossa tehdyt investoinnit tuulipuistoihin, sähköä tuottaviin aurinkopaneeleihin, sähkölämmitystä vähentävään lisäeristykseen, muuhun energiatehokkuuden parantamiseen, puuhun perustuvan sähkön ja lämmön yhteistuotantoon sekä Suomen ja sen merkittäviä määriä tuuli- ja aurinkovoimaa tuottavien naapurimaiden välisiin HVDC-linjoihin vähentävät jatkossa ydinvoimatuotannon kannattavuutta hyvin suoralla ja brutaalilla tavalla. Ydinvoimateollisuus tulee todennäköisesti tekemään vallankäytävillä ja kulisseissa piilussa julkisuudelta kaikkeensa jarruttaakseen jokaista tämän suuntaista ohjelmaa ja hanketta. 6. Ydinvoiman kannattajat Suomessa voisi jakaa 3 kastiin. Selvästi suurin ryhmä ovat ihmiset, jotka ajattelevat, että ydinvoima on hyvä vaihtoehto, koska se ei tuota paljon hiilidioksidia eikä terveydelle haitallisia päästöjä ja tai koska se on suhteellisen halpaa. Toiseksi suurimman ryhmän ihmiset kannattavat ydinvoimaa siksi, että Greenpeace ja vihreät vastustavat sitä. Kolmas ryhmä on eräänlaiset ydinvoimauskovaiset, joille ydinvoima on käytännössä Jumalan korvike. Vision todistajat ovat usein insinööriä, jotka pitävät itseään analyyttisinä ja rationaalisina, mutta joiden ydinvoima-ajattelu on syvästi uskonnollista ja tavattoman emotionaalista. Tämä viimeinen ryhmä on hyvin pieni, mutta erittäin vaikutusvaltainen vähemmistö. Kahden jälkimmäisen ryhmän mielipiteitä ei ole mahdollista muuttaa, koska niillä on hyvin vähän tekemistä rationaalisten argumenttien kanssa. Mutta ensimmäisen ryhmän näkemyksiin on mahdollista vaikuttaa.
Tästä näkökulmasta ehkä oleellisin projekti olisi saada edes jonkinlaisia alustavia mittaustuloksia ja arvioita siitä, miten isoja kasvihuonepäästöjä ydinvoimaloiden lauhdevedet aiheuttavat matalilta rannikkoalueilta. Mitä lämpimämpää merivesi on, sitä vähemmän happea siihen voi liuuta. Mitä pidempään meri pysyy sulana, sitä enemmän ravinteita siihen valuu ja sitä isommaksi pohjaa vajoavan orgaanisen aineksen tuotanto kasvaa. Nämä tekijät ovat aivan varmasti lisänneet esimerkiksi Olkiluotoa lähellä olevien matalien merialueiden ja järviruokoalueiden metaanin tuotantoa. Mutta kukaan ei ole vielä mittaillut näitä päästöjä ja verrannut niitä muuten vastaavissa olosuhteissa, mutta kaukana ydinvoimalan lauhdevesistä sijaitsevien alueiden päästöihin. 7. On painavia syitä olettaa, että erityisesti pienhiukkasena sisään keuhkoihin hengitetty radioaktiivinen säteily on paljon luultua vaarallisempaa. Keskustelu tupakan sisältämän radioaktiivisen polonin osuudesta tupakan aiheuttamien syöpien syntyyn, uraaniammuksiin liittyvä aineisto, venäläiset, valko-venäläiset ja ukrainalaiset, Tsernobylin terveysvaikutuksiin liittyvät aineistot, Alice Stewartin Hiroshiman henkijääneitä koskevat argumentit ja monet muut asiat pitäisi tuoda paljon aiempaa, laajempaa ja yksityiskohtaisempaa keskusteluun myös Suomessa. Ydinvoiman vastaisen liikkeen pitäisi tässä tehdä paljon nykyistä enemmän pohjatyötä. Keskeisiä tekstejä pitäisi suomentaa ja niin edelleen. Myös lasten solujen DNA-rihmoihin päättyvä radioaktiivinen tritium saattaa olla luultua isompi terveysriski. Nykyiset ydinvoimalamme polttavat tritiuminsa ja laskevat sen pitkien piippujen päästä korkealle ilmakehään tritiumia sisältävänä vesihöyrynä. Se tulee toki jossain vaiheessa alas, mutta hajaantuu käytännössä koko Suomen alueelle ja osin myös naapurimaiden puolelle niin, että sen vaikutukset eivät voi näkyä lasten lisääntyneenä syöpäkuolleisuutena voimaloiden välittömässä läheisyydessä. Suurin osa suomalaisista ei nykyään varmaan edes tiedä, että ydinvoimalat levittävät rutiininomaisesti radioaktiivista tritiumia ympäristöönsä. Risto Isomäki, 5.5.2012.